On suuri kunnia ottaa vastaan Vuoden liikemies 2020 -palkinto. Ja kiitokset erityisesti Raadille, jossa on jäseniä Aalto-yliopiston kauppakorkealta, Kauppalehdestä sekä Suomen liikemiesyhdistyksestä. Vielä kerran suuri kiitos tästä kunnianosoituksesta. Kiitos. Seuraavassa hiukan reflektioita tekijöistä, jotka ehkä ovat johtaneet tähän valintaan, mutta ehkä ennen sitä kerron, miten päädyin tähän nykyiseen positioon, eli Vaisalan toimitusjohtajuuteen. Opiskelin 80-luvun alkupuolella, eli aikana, jolloin Nokia ei vielä ollut noussut täyteen suuruuteensa. Vaisala itse asiassa oli Suomen korkean teknologian kirkkaimmin loistava tähti silloin, minusta edelleen, mutta varsinkin silloin. Ja kiinnostuin kovasti Vaisalasta nuorena teekkarina ja senkin jälkeen yli vuosien niin seurasin Vaisalaa, luin lehdistä kaikki Vaisalaan liittyvät uutiset ja tunsin tiettyä lukkarin rakkautta ja kiinnostusta Vaisalaa kohtaan. Tein kuitenkin hyvää uraa Ericssonilla. Minua kehitettiin siellä kovasti, koulutettiin ja ura oli varsin nousujohteinen. Näin ollen en ollut erityisen kiinnostunut, kun headhunterit vuosien varrella soittivat ja ehdottivat erilaisia uusia mahdollisuuksia. Ja useamman kerran headhuntereiden kanssa keskustelu päättyi heidän viimeiseen kysymykseensä, joka kulki suurin piirtein näin, että okei, tämä ei ollut sulle se oikea tehtävä, mutta mistä sä sitten olisit kiinnostunut? Ja vastasin aina samalla tavalla, että jos saat toimeksiannon seuraavan kerran, kun Vaisala valitsee toimitusjohtajaa, niin soita sitten. Ja näin, juuri näin kävi, että eräänä päivänä 2006 Suomen johtavia headhuntereita soitti ja sanoi, että muistatko mitä sanoit, nyt minulla on toimeksianto hakea Vaisalalle seuraava toimitusjohtaja, oletko edelleen kiinnostunut? Ja syksyllä 2006 aloitin sitten Vaisalan toimitusjohtajana, se oli minulle jonkinlainen unelma, joka toteutui. Tunnen vahvasti, että olin ollut unelmatyössä, unelmayrityksessä, tunsin niin silloin ja tunnen niin erittäin vahvasti edelleen. Vaisala on aivan huippuyritys. Ja tietysti näin, kun nyt kohta lopettelen 14 vuoden toimitusjohtajauraa täällä, niin olen muutaman kerran saanut vastata kysymykseen, että mikä on sitonut minut tänne näinkin pitkäksi aikaa ja mikä motivoi. Ja motivaatio siis on vähintään yhtä kova nyt kuin se oli 14 vuotta sitten. Niin se tekijä, joka silloin nuorena teekkarina kovasti Vaisalassa kiinnosti, oli tämä teknologiajohtajuus Vaisalassa. Vaisala silloin kehitti uusia tekniikoita ympäristömittaukseen ja toi ensimmäisenä uutta osaamista Suomeen ja panosti kovalla etunojalla teknologian edistämiseen. Ja siinä moodissa tavallaan olen aina ajatellut Vaisalaa ja näin Vaisala tekee edelleen. Tämä on ehdottomasti unelmatyö teknologiasta kiinnostuneelle henkilölle, eikä vain toimitusjohtajan työ, vaan tietysti moni positio Vaisalassa. Täällä saa olla teknologian viimeisimpien saavutusten kanssa tekemisissä, tehdä tieteestä kaupallisia tuotteita, viedä globaaleille markkinoille. Ja tässä onkin yksi Vaisalan erikoisuus, tavallaan tieteellisestä löydöksestä kaupalliseen tuotteeseen, on Vaisalassa ehkä lyhyempi kuin monessa muussa yrityksessä. Tämä on Vaisalan juttuja. Eli tämä on siis, teknologia on yksi innostuksen lähde. Toinen hyvin vahva tekijä on Vaisalan toiminnan merkityksellisyys. Eli siitä voisin puhua vaikka kuinka pitkään. Vaisalan erilaisilla järjestelmillä seurataan ilmastonmuutoksen etenemistä. Vaisalan tuotteilla pyritään ymmärtämään ilmastonmuutoksen erilaisia mekanismeja ja myös miten adaptoitua maailmaan, jossa ilmastonmuutos on todellisuutta, esimerkiksi uusiutuvan energian kautta. Ja Vaisala tekee paljon sen eteen, että
nyt kun äärisääilmiöt maailmalla, erityisesti kehitysmaissa, yleistyvät, että sellaisia järjestelmiä saataisiin pystyyn, jotka pystyvät tuottamaan varoituksia ajoissa, jotta nähtäisiin, minkälaisia äärisääilmiöitä on tulossa riittävän hyvissä ajoin. Taas teollisuuden mittalaitteiden puolella hyvin ajankohtainen esimerkki toiminnan merkityksellisyydestä on se, että Vaisalan mittainstrumentteja käytetään tänään monessa yhtiössä koronarokotteen kehittämisessä. Samaten kun toimitiloja desinfioidaan, jotta saataisiin tartuntariskiä minimoitua, usein käytetään höyrymäistä vetyperoksia siihen ja pitoisuuksia mitataan jälleen kerran Vaisalan mittalaitteilla. Tässä vain muutama ote Vaisalan toiminnan merkityksellisyydestä, mutta se on tekijä, joka vahvasti kontribuoi ei ainoastaan minun sitoutumiseen Vaisalaan, vaan koko henkilökunnan vaikuttamiseen, olemiseen täällä. Se on leimallista meille Vaisalassa, että meidän toiminta on erittäin merkityksellistä. Sitten kolmas tekijä, joka minua on motivoinut hyvin vahvasti Vaisalassa, on toiminnan globaalisuus. Vaisalan liiketoiminnasta noin 98% on Suomen rajojen ulkopuolella. Vuosittain myydään noin 150 maahan, ne on hiukan eri maita vuodesta toiseen. Ja tästä seuraa se, että bisnestä tehdään ympäri maailman, ja minä tietysti olen aina viihtynyt kovasti asiakasrajapinnassa. Olen paljon tavannut, jopa ystävystynyt eri tahojen kanssa työn merkeissä ympäri maailman ja tietysti omia yhtiöitä, omaa henkilökuntaa myös tavannut eri maissa. Eri kulttuureissa toimiminen, se että tänään olet Uudessa-Seelannissa, huomenna Japanissa, sitten USA:ssa, se on mulle henkilökohtaisesti ollut hyvin, hyvin motivoivaa ja lisää väriä työelämään. Tuovaa. Sitten ehkä johtamisesta pari sanaa, eli miten olen lähestynyt Vaisalan johtamista. Ja tässä haluan ensinnä todeta, että minusta kyseessä on kestävyyslaji. Vaisala on siis insinööriyritys, me ollaan vahvasti tuotekehitysvetoinen yritys, ja helposti käy insinööritalossa niin, että toimitaan hiukan autotallimoodissa, että kaikkein tärkeintä on ja primääriä ohjaavaa on se uuden teknologian kehittäminen ja kaikki muu ikään kuin on hiukan toisarvoista. Kuitenkin teollisessa yrityksessä ei pitäisi toimia näin. Prioriteetit saattaa olla nämä, mutta kuitenkin pitää toimia teollisesti. Ja tämä nimenomaan on ollut tavallaan yhteinen nimittäjä yli vuosien. Toiminnan teollistaminen. Oli sitten kyse tuotannosta, hankinnasta, IT:stä, taloudesta, mistä funktiosta vaan Vaisalassa, niin ollaan pyritty tehostamaan, teollistamaan ja minusta aika hyvin siinä ollaan myös onnistuttu. Ja myös opittu toimimaan tehokkaasti, myös projektiliiketoiminnassa globaalisti. Sitten toinen periaate minulla on aina ollut se, että se mitä priorisoidaan on pitkä tähtäin. Usein joutuu valitsemaan lyhyen tähtäimen tai pidemmän tähtäimen välillä. Aina valitaan se pidempi tähtäin. Tietysti ei absurdilla tasolla maalaisjärkeä käyttäen, mutta noin keskimäärin niin ei tehdä se helpoin ratkaisu, vaan tehdään oikea ratkaisu, joka usein tarkoittaa sitä, että hedelmiä korjataan vähän pidemmän ajanjakson päästä. Mutta jos riittävän pitkään jaksaa aina priorisoida pitkää tähtäintä, se tarkoittaa sitä, että jonain päivänä pääset siihen vaiheeseen, että hedelmiä korjataan sitten joka vuosi. Ja aina edelleen voidaan startata pitkän tähtäimen hankkeita. Ja Vaisala on siinä tilassa, että näitä hedelmiä korjataan, niin se näkyy meidän liiketoiminnassa. Eli pitkä tähtäin versus lyhyt tähtäin. Sitten hyvin tärkeä tekijä on se, että Vaisala on ihan 100% asiantuntijatalo. Kaikki Vaisalassa perustuu siihen, että meillä on paras mahdollinen osaaminen talossa. Ei ainoastaan tutkimuksessa ja tuotekehityksessä, vaan yhtä lailla HR:ssä tai viestinnässä tai taloudessa, myynnissä, missä vaan. Meidän tuotteet on
keskimäärin aika komplisoituneita, asiakkaat usein on erittäin vaativia sekä laatumielessä että tuotteiden suorituskyky mielessä. Vaisala myy sitä premium-laatua, premium-suorituskykyä. Se nimenomaan on meidän juttu. Kaikki tämä edellyttää sitä, että saadaan taloon parhaat mahdolliset tekijät kaikilla tasoilla. Oli kyse tuotannosta tai johtoryhmästä tai mistä vaan. Ja onneksi Vaisala on erittäin suosittu työnantaja. Me saamme taloon hyvää väkeä, mutta tämä tietysti on se ratkaiseva tekijä. Ja tähän liittyen myös on ratkaisevan tärkeää, että Suomesta löytyy sitä huippukorkeakoulutoimintaa, tutkimusta. Täältä löytyy keihäänkärkiosaamista. Se on Vaisalalle ja uskoisin, että monelle muulle yritykselle Suomessa huippu tärkeää. Sitten tietysti yksi asia myös, joka on tärkeä, on se, että lupaukset pidetään. Et ei aseteta sellaisia tavoitteita, jotka on mahdottomia saavuttaa. Ja myös ulkomaailmalle viestitään sellaista viestiä, joka on toiminnan mukaista. Esimerkiksi kun asetetaan talon julkisia kasvutavoitteita, kannattavuustavoitteita, ne pitää olla sellaisia, että ne on saavutettavissa. Ja tässä kun eräältä hyvin ansioituneelta pörssianalyytikolta kysyin hänen käsitystä siitä, että mikä on kontribuoinut ehkä eniten tähän Vaisalan hyvään pörssimenestykseen, niin hän vastasi juuri näin, että Vaisala on pitänyt lupaukset. On menty systemaattisesti kohti asetettuja tavoitteita. Kun ne ollaan saavuttamassa, asetetaan seuraavat tavoitteet ja näin jatkuu. Eli luotettavuus, lupausten pitäminen. Sitten tietysti ihan perustana kaikille on toiminnan eettisyys ja integriteetti. Siinä se on 100-prosenttinen vaatimus. Sillä rintamalla ei tehdä mitään kompromisseja. Ja se on ikään kuin se perusta, minkä päällä kaikki lepää, niin Suomessa kuin kaikissa niissä muissakin kulttuureissa, missä Vaisala toimii. Näin Vaisala toimii siellä. Nyt olen siis lopettamassa 14 vuoden toimitusjohtajauraa Vaisalassa. Siirryn seuraavaan vaiheeseen. Ja täällä olen kovasti oppinut asioita. Melkein voisin väittää, että joka ikinen päivä Vaisalassa olen oppinut uutta, ja se on myös tekijä, joka on minua motivoinut kovasti yli vuosien. Sitä kertynyttä osaamista haluaisin mielellään jakaa muihin yrityksiin, eli en ole ihan heti lopettamassa teollisuuden parissa toimimista. Tällä hetkellä toimin VR:n hallituksen puheenjohtajana, olen ottamassa Oilon Groupin hallituksen puheenjohtajuuden ja ehkä hiukan lisääkin tehtäviä sillä rintamalla. Ja näin haluan jakaa tätä osaamista eteenpäin. Kuten aloitin, niin vuoden liikemies 2020 on minusta upea, hieno titteli. Arvostan sitä kovasti ja haluan vielä kerran kiittää tästä kunniasta. Kiitoksia.